Onko se vaan minä? Vai eikö hardibileet vaan oo sama kuin ennen? No ei tietenkään oo, koska genre kehittyy ja menee eteenpäin ja tulee uusia alalajeja ja uusia artisteja vaikka mitä. Mutta mä oikeasti ymmärrän teitä, ketkä ette tykkää nykypäivän extra ravista tai uptemposta tai tämmöisestä. Mä kujaan monia, se on ihan ymmärrettävää, mutta miltä kuulostaisi, jos me oikeasti nyt keskityttäisiin siihen, mikä teki tästä genrestä spessun silloin kun tämä alkoi. Time Machine on 13.6. järjestettävä reivitapahtuma, joka keskittyy vain ja ainoastaan vanhaan hardstyleen ja hardcoreen. Meillä on luvassa yksi ulkomaalainen tähti, pieni intiimi, kiva venue, kultklubi Helsingissä ja tapahtuma on vielä päiväsaikaa 2-10. Eli jos sä kuulut siihen porukkaan, joka ei tykkää nykypäivän hardin trendeistä tai suunnasta, niin tuu mukaan kokeilemaan, miltä tää kuulostaisi. Mä lupaan, että tunnelma tulee ainakin olemaan tosi kohdallaan. Liput saa lippu.fiistä, alkaa 42,5 €. Nähdään Kultklubilla.